Koetinkiven koettelemisen idea. Tarkoitus ei ole kokeilla, miten kestävää jokin tai joku on. Pikemminkin kokeillaan sitä, miten haurasta on jokin, jota väitetään tai jonka on väitetty, jonka on uskottu olevan kestävää ja pysyvää. Ja sitä kautta koettelemisen idea, koetteleminen on harjoitus, se muodostuu harjoitukseksi itsemme kanssa, harjoitukseksi, joka muuttaa meitä, joka voi muuttaa meitä. Jos näistä minun koetinkivistäni on jotain hyötyä muille, hyvä, mutta viime kädessä nämä on tarkoitettu minulle itselleni, minun parhaakseni. Minun parhaakseni, minun hyväkseni, jotta minä olisin hauraampi, jotta ymmärtäisin olevani hauras. Ja tästä teemasta, koettelemisen ja koetinkiven teemasta, puhutaan syksyllä filosofiakahvilan ensimmäisessä istunnossa, kun aiheena on Sokrates ja koetinkivi.